Oikein hyvää huomenta, hyvä seminaariväki, ja tervetuloa Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselle. En nyt kuitenkaan uskalla sanoa, että onko tämä vuoden ensimmäinen seminaari, mutta kuitenkin ainakin itselleni se on oikein hyvää uutta vuotta ja menestystä vuodelle 2016. Tänne on paikalle nyt saapunut hyvin jo väkeä. Meillä on varmaan tulos tässä päivän mittaan tipotellen lisää porukkaa tähän saliin. Ja nyt ainakin toinen mokoma on ilmeisesti webcastin kautta seuraamassa tätä seminaaria. Tervetuloa myös teille siellä etänä olijat. Minun nimeni on Pekka Kahri, olen THL:n tietojohtajana ja muutaman avaussanan tässä seminaarin aluksi haluan sanoa. Meidän otsikkohan on tänään digitalisaatio sosiaali- ja terveydenhuollossa, tietoa päätöksentekoon. Ja tämän seminaaripäivän aikana saadaan nyt eri näkökulmia, mikä on tilanne digitalisaatiossa sosiaali- ja terveydenhuollossa Suomessa, mihin suuntaan ollaan menossa ja minkälaisia havaintoja itse asiassa 4 eri seurantatutkimuksesta on saatu, minkälaisia johtopäätöksiä ja tulevaisuuden suuntia sieltä nousee. Aamupäivällä käydään läpi nämä 4 eri näkökulmaa, joista aloittaa ensin sosiaali- ja terveydenhuollon, terveydenhuollon tietojärjestelmäpalvelujen tilanteesta ja käyttöasteesta ja levinneisyydestä. Sen jälkeen kuullaan katsoa sosiaalihuollon vastaavaan. Sen jälkeen sitten lääkäreiden kokemukset tietojärjestelmistä ja niiden käytöstä sekä sitten kansalaisten kokemuksia. Ja kaikissa näissä esityksissä on sillä tavalla tiettyä yhtenäistä rakennetta, eli näitä havaintoja, seurannan tuloksia peilataan koko ajan sote-tietohyötykäyttöön 2020 strategian osa-alueisiin, jotka ovat siis kansalainen, pystyn itse, ammattilaisille toimivat työkalut, palvelujärjestelmälle resurssien kohdentaminen oikealla tavalla sekä infrastruktuuri eli perusasiat kuntoon. Ja näissä esityksissä toistuvasti niin käydään näiden näkökulmien kautta läpi, minkälaisia havaintoja näistä seurantatutkimuksista on tullut. Sen lisäksi myös sitten pohditaan, että miten vertaudutaan kansainvälisesti ja missä niin muu maailma menee ja minkälaisia tulevaisuuden suuntia sieltä on nähtävissä. Sieltä nousee semmoinen mielenkiintoinen, pohdittava ja toivottavasti myös tänään keskusteluttava asia, että olemmeko me edelläkävijöitä sosiaali- ja terveydenhuollon digitalisaatiossa. Monissa vertailuissa ja selvityksissä ja seurannassa nähdään, että meillä käyttöä ja levinneisyys on erittäin korkealla tasolla. Ja sitä kautta ajateltuna voisimme todeta tai nähdä, että Suomessa ollaan aika lailla edelläkävijöitä sosiaali- ja terveydenhuollon digitalisaation saralla. Toinen erittäin tärkeä ja pohdittava kysymys on tietysti myös, että onko sitten digitalisaatio merkittävästi uudistanut sosiaali- ja terveyspalveluita, eli onko niiden kautta syntynyt täysin uudenlaisia esimerkiksi palvelukonsepteja, joissa digitalisaatio on ikään kuin murentanut varhan toimintatavan ja tuonut ihan uuden tavan tuottaa palveluja tai poistaa palvelujen tarvetta. Tämän pohdinnan kautta niin toivon, että käytte keskustelua ja pohdintaa siitä, että ollaanko tässä kohtaa edelläkävijöitä tai miten voisimme siinä tulla edelläkävijöiksi. Uskon, että käytön ja levinneisyyden kannalta niin kaikissakin näkökulmissa niin ollaan varsin eturintamassa kansainvälisessäkin vertailussa. Sitten kolmas ehkä pohdinnan paikka, olemmeko edelläkävijöitä, on, että kuinka sitten kaikkea digitaalista tietoa, jota kerääntyy järjestelmiin, niin kuinka sitä käytetään, kuinka monipuolisesti sekä operatiivisen toiminnan että strategisen toiminnan johtamisessa. Eli kuinka se tiedon käyttö, hyödyntäminen ja analysointi, ollaanko me siinä kuinka edelläkävijöitä. Toivon, että näistä teemoista käytätte puheenvuoroja. Kannustan myös ihan haastamaan esittäjiä, alustajia nimenomaan näistä eri näkökulmista ja
ehkä siitäkin näkökulmasta, että mitä tulevaisuudessa seurannalla itse asiassa halutaan saada aikaiseksi. Sosiaali- ja terveyspalvelujärjestelmän ja aluehallinnon uudistus on kuumassa valmisteluvaiheessa, ja yksi semmoinen hyvä mietittävä asia on myös, että löytyykö tästä sote-uudistuksesta ehkä joitain avaimia seuraavaan merkittävään toimialan digiloikkaan. Mun mielestä keskeisin asia, mitä sote-palvelujen järjestelmän uudistuksella tästä näkökulmasta voitaisiin saavuttaa, on se, että palvelujärjestelmä merkittävästi yksinkertaistuisi. Siis vähemmän toimijoita. Tällä hetkellä meillä on yli 170 palvelujen järjestämisestä vastaavaa tahoa, mistä seuraa se, että kaikki se tieto, kaikki ne tietojärjestelmät, ne on käytännössä niin kuin sadoille rekisterinpitäjille, sadoille kirjanpitoyksiköille, sadoille hankintayksiköille hajautuneita. Ja tämän tyyppisen sirpaleisen järjestelmän kautta hyötyjen saaminen on hirvittävän haastavaa. Ja nyt jos päästään siihen tilanteeseen, että meillä on järjellinen määrä 15 itsehallintoaluetta, joilla olisi avaimet näiden digitaalisten palvelujen ja tiedon hyödyntämiseen, niin tällä yksinkertaistumisella mun mielestä voisi olla merkittävä vaikutus niin kuin seuraavaan loikkaan, jota sosiaali- ja terveydenhuollon tiedonhallinnassa ja digitaalisissa palveluissa saataisiin aikaiseksi. Toinen näkökulma, mikä tähän uudistukseen liittyy mielestäni, on se, että puhutaan, että tietynlaista palvelutuotannon kilpailu tai tuotannon monipuolistamista ja potilaan valinnanvapautta tuotaisiin merkittävästi enemmän. Ja nyt jos ajatellaan tällaisia sosiaali- ja terveydenhuollon digitalisaation kautta tulevia merkittäviä uusia, ihan täysin toisenlaisia palvelukonsepteja kuin mitä tähän saakka on tehty, niin tämmöinen pieni kilpailullinen asetelmahan voi olla hyvä kasvualusta semmoisille disruptiivisillekin uusille kokeiluille, uusille palveluille. Ja tässä voi myös olla mahdollisuus sote-järjestelmän uudistumisen kautta, että saadaan edelläkävijyyttä myös siellä täysin uudenlaisten palvelukonseptien tekemiseen, jotka muuttaa palvelujen tuotantotapaa tai kokonaan poistaa tietynlaisten palvelujen tarvetta. Toivottavasti tätä keskustelua myös voitte käydä tämän seminaarin aikana ja tämmöisiä ajatuksia vaihtaa. Tuloksia, joita tänään esitellään, nehän on kerätty vuonna 2014. Ja kontekstista on hyvä muistaa, että esimerkiksi valtakunnallisten tietojärjestelmäpalvelujen osalta niin kantapalvelut, mikä oli vaihe silloin. Eli käytännössä sähköisen lääkemääräyksen käyttöönotot olivat erittäin hyvässä vauhdissa. Julkinen terveydenhuolto oli käytännössä kokonaan liittynyt sähköisen reseptin käyttöön, ja yksityisen terveydenhuollon käyttöön olivat varsin pitkällä, mutta eivät suinkaan valmiina. Sen sijaan potilastiedon arkiston osalta niin julkisen sektorin käyttöönotot olivat vasta ehkä puolivälissä, ja esimerkiksi koko erikoissairaanhoidon tai ainakin yliopistosairaaloiden käyttöönotot olivat käytännössä vielä odottamassa. Eli merkittävä osa potilastiedon arkiston käyttöönotosta ei ollut silloin vielä käynnissä, ja tällä hetkellä ollaan vähän toisessa tilanteessa, mutta tämä on ehkä yksi keskustelun aihe myös pohdittavaksi tälle seminaarille, että mitä tavallaan seuraavassa seurantavaiheessa voisi olla odotettavissa, mitä pitäisi erityisesti miettiä, koska silloin kantapalvelut tulee olemaan niin kuin täysin toisessa operatiivisessa vaiheessa kuin mitä ne ovat tämän seurantajakson aikana olleet. Toivon, että olette aktiivisia, vuorovaikutteisia. Toivon myös, että puhujat sallii aktiivisuuden ja vuorovaikutteisuuden. Vaikka on paljon asioita, joita on kerrottavana, niin yhtä tärkeää kuin se, että kerrotaan näistä tuloksista, on myös se, että teillä on mahdollisuus käydä sitä sparraavaa ajatusten vaihtoa, paitsi tässä esitysten aikana, niin myös sitten näillä tauoilla, joita tässä seminaaripäivän aikana on.
Sen sitä lisäksi, että kuullaan seurannan tuloksista, niin keskustelua siitä, että mitä johtopäätöksiä näistä voidaan vetää, minkälaisia toimenpiteitä pitäisi miettiä, niin, niin menkää rohkeasti myös sille alueelle. Ei välttämättä ole vastauksia, mutta on oivallinen tilaisuus keskustella, muodostaa yhteistä käsitystä, että mitkä näistä asioista itse asiassa, joita tänään esitellään, niin on niistä kaikista tärkeimpiä, kaikista merkittävämpiä, mihin pitäisi sitten jatkossa erityisesti kiinnittää huomiota tai käynnistää jotain erityisiä toimenpiteitä, jotka on ehkä jotain muuta kuin mitä on aikaisemmin tehty. Mutta tätä vuorovaikutteisuutta, avoimuutta toivon ja toivottavasti seminaaripäivä on antoisa ja omasta puolestani näillä sanoilla toivotan teidät kaikki vielä lämpimästi tervetulleeksi ja luovutan tässä mikrofoni sitten Hannelle, joka luotsaa meidät tämän päivän läpi. Kiitoksia.